No niin, oikein hyvää perjantai-päivää kaikille. EA:n joululahja on saapunut tonne kauppaan ja käydään se tässä avaamassa. Sitten tänne on tullut vaikka sun mitä ihan älyttömästi kaiken näköistä. On tullut uusia Winternational-pelaajia, on pakkoja, settejä, vaikka sun mitä, niin lähdetään käymään niitä läpi vähän ja tehdään myös tommonen mestaripelaaja. Siellä olisi toi Jonathan Davisin Winternational-kortti, niin ai piru vie, että kyllä maistuisi. Miksei toi Tarasenkkokin, olisi varmasti aika kova. Crosbylla oli aika huonot noin synergiat, että ei silleen kävis kyllä tuohon omaan joukkueeseen tuo Crosby. Mutta sitten täällä on näitä paketteja, eli tuolla on taattuja viikon joukkuepelaajia. 4 kappaletta saa niitä avata ja sitten on tommonen Ultimate Choice Pack. Ja sitten täytyy sanoa kyllä, että toi Boxing Day Weekend Infinity Pack niin on kyllä kaunein paketti, mitä on tänä vuonna marketissa tarjolla, että näin. Siinä mainostetaan taas pakkoja, siinä on viikon joukkuepelaajia, siinä on noin mestaripelaajat vielä, sitten on nämä vähän vanhemmat Winternational-kortit, Prime Timeissakin jos bonusia ja Headmania ja tämän tämmöistä, että kyllä täällä on nyt tällä hetkellä on todella paljon kaiken näköistä, mitä voi pullata ja mitkä sitten kyllä maistuisi, mutta lähdetään nyt tästä liikenteeseen, että avataan nämä, mitä mulla täällä on ja Squad Battleista oli nää tullut. En hirveän montaa matsia jaksanut kyllä pelailla, mutta otetaan nyt kaikki vastaan kuitenkin, mitä saadaan. Tuskin täältä nyt ihan hirveästi mitään sen suurempia tulee, mutta eipä siinä. Ja toi EA joululahja-homma, niin yksi katsoja mulle laittoi sitten videon, niin tiedän jo, että mitä siellä on sitten tarjolla ja näin, että mielenkiintoisia kortteja. No eipäs nyt ehkä tuota avata tässä kuitenkaan. Siinä on vaan kultakeräilykortteja, niin ei se ketään kiinnosta. Tapparan logoa ja Jake Masin vähän pelipaitoja ja näistäpä nyt tuskin yhtään mitään sitten tulee, mutta avataan tuo pelaajapaketti. Toi tuli jostain tavoitteesta justiinsa tänään. David Ritti. Sieltä tuli viikon joukkue Trouba. Okei. Okay. Alright, minkäs näköinen lipuke haupitsilla. No jaa. Eipä kyllä herätä hirveitä hurraa huutoja. Vielä oli yksi. Yksi paketti. Tuloako yhtään mitään täältäkään sitten? Palmieri, Hovisen Niko, Ryan Murray. Ja ei sen suurempia, ei muuta kuin boijaa tonne kokoelmaan vaan. Ja noin kultakeräilykortit sitten avaan ihan omalla ajalla, mutta tehdään tosta nyt toi McKinnonin setti pois. Siitä. Jahas. Mulla ei sitten ollutkaan noita paitoja, hetkonen. Kyllä mä ne setit on tehnyt, mutta mutta missä ne on? Okei. Okay. Jaa, ne on mennyt tänne suoraan. Alright. No, eipä siinä. Mennään takaisin päin.
Vähän meni nyt säätämiseksi. Mä luulin, että ne tuli tonne avaamattomiin pakkoihin. Mutta eihän ne nyt sinne ollut tietenkään tullut sitten. No olipa. Olipas se vaikeeta. Ei muuta kuin siitä paidat settiin ja McKinnon on sitten valmis. Noin. Tänne oli tullut myös näitä, mitäs noi nyt oli, juniorilipukkeita, mistä mä nyt näen ne. Tästä näin, eli International Junior Setit, kultamitalista nousee overalli plus 5, hopeamitalista plus 3 ja pronssista plus 1. Et noitakin pystyy tehdä settien kautta sitten. Katsotaan, mitä ne sitten kustantaa. Ja tässä tosissaan tein näitä pystyi kaksi tehdä, niin mun mielestä oli aika järkevä tehdä, että 100 pelaajaa kun antaa sinne, niin saa 3 kultakeräilykorttia. Et normaalisti joutuu antaa 150 pelaajaa 3 kultakeräilykortista, niin se on ihan hyvä. Okei, eli 2 kultakeräilykorttia tarvis tähän settiin sitten, mistä saisi se juniori pelaajana. Valinta toinen kahdesta. No en ole kyllä yhtään varma, että teenkö tuon toi. Niin. Sieltä pitäisi sitten melkein kyllä tulla jotain tyyliin niin kuin Kanadan junioria tai jotain muuta vastaavaa, että se olisi sitten vörtti, että sit jos sattuu käymään huono tuuri, että sieltä tulee jotain Itävaltaa sun muuta, niin ei varmaan kauhean kovat chanssit ole noissa skaboissa Itävallalla, että en jaksa siihen uskoa, mutta tosta avataan nyt se joululahjapaketti. Ja täällähän on vaikka kuinka monta semmoista niin kuin mielenkiintoista pelaajaa, mutta no maalivahti lasketaan heti pois näistä, ei todellakaan kannata maalivahtia valita, vaikka mikä tilanne olisi, niin ei, täällä olisi Tortonia, Ristolaista, mulla olisi niin kuin raitin pakille kaikkein eniten käyttöä tuossa omassa joukkueessa, et hyökkääjät, Täällä olisi Tortonia, Nylanderia, Svechnikovia, niin ei mulla ole oikein mitään järkeä ottaa tämmöistä jotain Svechnikoviakaan, koska ei sillä oikein sitten ei ole pelipaikkaa, ei niinku mitenkään, niin sitten tää olisi tää Verenskin kortti kans varmasti aika hyvä, mutta mulla on niin hyvät noi vasenkätiset pakit kyllä tuolla, että Nylanderi nyt olisi huikee, aivan sairaan hyvän näköinen kortti, ai että tekisi mieli valita tää, mutta kun ei mulla ole sitten ei mulla tällekään sitä pelipaikkaa, niin ei kyllä varmaan pysty. Ja Ristolaisella nousisi kuitenkin nopeus 8-9, iso äijä, Suomi-kortti, kävisi hienosti Suomi-tiimiin, ykköstiimiin. Ja sitten kun mulla olisi kipinä päällä, niin tuo kiihtyvyyskin nousisi 8-9, eli nopeus 8-9, kiihtyvyys 8-9, kunto 97, tosi hyvät on vetostatsit, kädet on kans ok kunnossa, varsinkin sitten tuolla jakelijalla syöttäminen ja kiekohallinta parantuu huomattavasti. Mailapuolustus on hyvä. Ja siis niinku kaikki statsit on oikeastaan kohdallaan kyllä tässä Ristolaisen kortissa, että Tortonilla 90 aloitukset, että mulla on jokaisella äijällä tällä hetkellä paremmat, plus Tortonin nopeus on jotain niin hirveetä, että ei millään pysty kyllä. Muuten on loistavan näköinen kortti, mutta
mutta ei noilla nopeuksilla, noin iso äijä, niin eihän se liiku oikeasti mihinkään. Ikääkin on 41 vuotta, komea parta kyllä, mutta se ei nyt ihan valitettavasti riitä. Ja maalivahtia, niin kuin mä sanoin, niin ei puhettakaan. Että tää on paha nyt valita, koska mä haluaisin niin kovasti valita oikeasti tämän Nylanderin kortin, mutta täytyy kumminkin ajatella fiksusti, että mille mulla on oikeasti eniten käyttöön. Kyllä me mennään tuolla Ristolaisella nytten, koska ei tarvii noita synergioitakaan siitä sen enempää miettiä, kun kaikilla on samat, niin jaha, nyt pukittaa nää servut taas sitten aika lailla. Täällä on kaikki avaamassa EA-joululahjoja, niin vähän käy serverit hitaalla, mutta toivottavasti nyt saadaan tää video jollain tavalla purkkiin. Ei tarvii sitten kirjautua uudestaan. Mutta siitä avataan nyt toi McKinnoni vielä. Ja lyödään McKinnon ja sitten Ristolainen tiimiin. Siitä vaan kokoelmaan näin. Ja nyt kun mennään tähän omaan joukkueeseen, niin se on sanomattakin selvää, että miksi en ottanut hyökkäjiä, koska ei. Tähän on tosi vaikea saada mahdotettua niitä pelaajia, mitä tuolla olisi ollut. No Patrick Kane mulla on täällä, sillä ei ole mitään synergiaa, mutta se lempipelaaja, niin mä en sitä voi heittää joukkueesta pois. Ja nyt meillä on semmoinen tilanne, että mehän joudutaan joku pelaaja ikävä kyllä näistä vasemmista laidoista, niin heittämään pois. No, Lemiun korttia nyt ei todellakaan heitetä, se on sen verran kova sitten. Lafleur on kans kyllä niin järkyttävän hyvä ja nopea äijä, ei pysty. Teemu Selänne, en mä voi Teemustakaan luopua. En mä haluaisi luopua Panarinistakaan, mutta meidän on nyt vaan yksinkertaisesti pakko. Se on nyt, ei maha minkään. Ei maha minkään mitään osaan puhua ja niin edelleen. Niin anteeksi vaan nyt Artemi, mutta se oli pakko rako. Ja mä mietin, että mihin, johdataanko me toi Lemiu laittaa oikeesti tonne neloseen. En mä tiiä. Ei siinä ole kyllä toisaalta, eihän siinä ole mitään järkeä, että se no. Niin, mutta toisaalta sit kun miettii, niin onko sillä nyt mitään merkitystä kuitenkaan, että missä kentässä sitä peluuttaa periaatteessa. Koska noi on kaikki hyviä, mitä mulla tuolla on. Mut joo, toi McKinnon on kyllä niinku naurettava hyvän näköinen kortti, että kattokaa noita käsiä esimerkiksi. Ai herra jestas, siis aivan täydelliset kädet ja vetostatsit ihan priimaa. Rannelaukaren tarkkuus 97, nopeus on 95, kiihtyvyys 96, ketteryyttäkin 95 ja tasapaino 92, kunto 93, niin aikamoinen kortti, täytyy sanoa. Sitten kun saisi vielä taikurin päälle, niin ketteryys nousisi 99 ja harhauttaminen 99 ja näin, että. Mutta joo, annetaan sen nyt olla siinä, ja sitten kun mennään tänne pakkipuolelle, niin tämä nyt on selkeästi jo heikompaa sitten verrattuna tuohon hyökkäyskalustoon, että mulla on tämä Ryan Whitney ollut tässä ton jakelijan takia vain ja ainoastaan, ja sillähän toi haupitsikin, niin tämä maksaa aika mukavasti tämä lappu, niin tämän pystyy sitten myydä ja näin, niin nyt saadaan ne kätisyydetkin sitten kohillensa, koska heitetään toi Ristolainen nyt siihen Ryan Whitneyn tilalle. Mutta kyllä me Ristolainen uutena miehenä, niin me nostetaan tuohon kakkoseen. Letangin Krisu saa nyt mennä Duncan Keatin kanssa tonne, ja
Ja. Mehän saatais kyllä Suomi-pari valjakkokin tohon periaatteessa. Pitäisikö meidän nostaa sittenkin Risto tohon ykköseen? Kyllä me tehdään sillä tavalla. Katsotaas vähän vielä tätä Riston korttia, kun on noin synergiat sun muut päällä. 89 nopeus, kiihtyvyys sama. Kyllä tää on todella hyvän näköinen kortti. Taklaaminen 96, iso äijä. Voimakkuus 98. Ai että näyttää kyllä hyvältä tää Ristolaisen kortti. Just noilla synergioilla varsinkin. Ja nyt kun me saatiin vielä toi sytytän lamppusynergia sitten päälle, niin meillä on tällä hetkellä kipinä. Siinä on yksi ylimääräinen pojokin. Sitten, mutta se nyt ei mitään haittaa. Sitten toi jakelija, haupitsi ja sytytän lamppu. Eli se boostaa nyt sitten Selänettä, Kretskiä ja McKinnonia. Ja taitaa Kretskilläkin nyt sitten olla rannelaukainen tarkkuus 99, kyllä vaan. Kyllä vaan, kyllä vaan. Joo, täytyy muokata vielä nämä YV:t nyt sitten. Niin me tehdään sillä tavalla, että Lafleur saa nyt mennä tuonne selänteen paikalle. Ja sitten Teemu me korvataan tuolla McKinnonilla totta kai uutena miehenä. Ja. Voisin antaa olla näin nytten toistaiseksi nää ja toi ylivoiman. Joo. Se on siinä. Sitten mennään katselemaan vielä, kun täällä on niitä pakkoja, niin näitä joululahjoja sai yhden kappaleen. Tämmöstä ei pystytä avata vielä, koska siinä on toi aikaraja. Sitten täällä on tää Tapanin päivän viikonlopun mahtivalintapaketti. 15 korttia. 5 valintakierrosta. Sitten tässä on viikon joukkueen tuplapaketti, 13 korttia, vähintään 5 pelaajaa, 2 taattua viikon joukkuepelaajaa. Voi olla, että tämän paketin myötä laskee sit viikon joukkuepelaajilla arvo aika lailla. Tapanin päivän viikonlopun loputon paketti. Näitä sai ostaa niin paljon kuin lystää sitten. 20 korttia, joista vähintään 9 on pelaajia, 4 taattua kultapelaajana. Avataan nyt, on niin komea näköinen paketti, että pakko ainakin yksi avata. Ja katsellaan, mitä sieltä sitten putkahtaa, vai putkahtaako yhtään mitään. Valmentajaa tulee Spurkujoni, Mikki Paulo, Ässien paitaa, kulakkia. Tsatkov. Mielenkiintoisen näköinen Blue Jacketin paita. No joo, tää nyt oli aika heikko pakka, kuten olettaa saattakin. Ja pikkusen kestää taas kauan, että lähtee pelaajat tonne kokoelmiin. Mutta sitten avataan tästä nyt tämmönen. Näitä sai, saiko näitä 4 vai miten näitä oli, muista enää edes. Eli 2 viikon joukkuekorttia pitäisi nyt sitten tulla, ja mitä ne on, mitä ne on. Sitä tuli valmentajana, totta kai me saadaan 7-4 Oskari Setänen. On kova. On kova, ja tuleeko vielä toinen, toinen yhtä heikko viikon joukkuepelaaja, todennäköisesti. Kyllä vaan, kyllä vaan. Tapparan mies. Ja onko nämä nyt sitten nämä kaikki paketit tämmösiä, että sieltä tulee noita noi heikkoja? Toivottavasti ei. Et joo, jos tuon kolikoilla ostaa, niin onhan tuossa aika kova riski sitten kyllä tehdä tappio ihan kivasti, mutta toisaalta sitten taas jos saa Malkini tai Kutserovin sieltä, niin siinähän sitten tulee ihan varmasti profiittia kyllä. Come on, ei. Oh my god, eihän tää oo. Pitikö nyt trollata sillä Davisillä sitten? Pitikö trollata? Ai ai.
Ouch, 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 ouch. Toi kyllä kieltämättä vähän sattuu. Otetaan toi Davis tosta siltikin, vaikka se nyt ei se spessu ollutkaan, mutta sen pystyy edelleen saada sieltä. Et mä oon monesti saanut tämmöisistä paketeista niin tavallisen kortin ja sitten erikoiskortin myös samasta pelaajasta, niin. Tää oli nyt ihan hutikuti kierros, tälle ei mitään merkitystä, mitä me näistä valitaan. Sitten kierros numero 3. Kulta Mikke sieltä, Nick Ledi, Henri Kue, Charlie Coyle. Otetaan vaikka Ledi ja Mikke ja Coyle tosta noin. Pulokki, Kotka Niemi, Andrei Palatti. No joo, ei kauhean häppöinen paketti toistaiseksi vielä, mutta silloin Black Friday-aikaan niin mehän saatiin tämmöisestä vastaavasta toi Koivun mestarikortti. Se oli aika kova nosto. Ja Patrick Kane sieltä. Cale Makari. Ja Winter National Demko. All right. 193 senttiä. Maalivahtis mies. Tämähän voi olla ihan ok maalivahti jopa. Otetaan se nyt ehdottomasti tosta ja sitten otetaan toi Makari. Sillä voi olla jonkunnäköistä arvoa, kun sen setti on siellä. Sitten otetaan totta kai Patrick Kanein kortti ihan ehdottomasti näin. Ja. No, se sanotaan näin, että se on nyt ihan ok, mutta ei missään nimessä semmonen niinku tajunnan räjäyttävä paketti. Ne Black Fridayt oli silloin todella kovia, mutta avataan tosta nyt vielä yksi tommonen viikon joukkuepaketti ja katsotaan, olisiko nyt vähän parempi tuuri vai tuleeko taas 7-4, 7-5. Kamenev, Avalanche paitaa. Theodore, no nyt saadaan sentään vähän parempaa, mutta ei tää Theodoren korttikaan nyt mikään kovin kummonen kyllä sitten ole, että aika perus. Jai, kun säikäyttelee tuolla. Ekman Larsson, 86, no tää oli huomattavasti parempi viikon joukkuepaketti jo sitten. Gladiaattorisynergia toisaalta on kyllä ihan turha kesillä, ettei tuon taivaallista, mutta synergioiden avulla, niin kyllähän tää olisi oikein mainio. Kiihtyvyys olisi 90, jos löysin tiimiä, ja nopeus olisi kans 90, että ei huono kortti missään nimessä. Ja jossain välissä, kun mä pidän tätä vaihtopäivää, niin se voisi olla, että Ekman Larsson voisi vaikka sopia ehkä sinne sitten, että et jos, tai nyt on moni vasta jouluna saanut NRin, niin toi olisi monelle varmaan kova kortti. Mut sitten, räpsästään tämmönen vielä, näitä sai 2 ostaa, ja katellaan, mitä tämä pitää sisällään. Ensimmäinen rundi on huti kuti. Right, siitä pojat valinnoiksi näin, ja McNappi, Danaultti, Rantas Mikko, me otetaan Nekasia, Rantsu ja Danaultti tosta noin. Saas nähdä, onko tää parempi vai huonompi sitten, kun tuo ensimmäinen Markus Kryger, no erikoiskortti kuitenkin, niin otetaan se. Mutta ei se nyt ihan ole kyllä ehkä sitä, mitä tämmöisestä paketista voisi toivoa, että sikäli. James Neely, Raski, Atkinsoni, Steeni. Aika karmeita settiä tällä hetkellä kyllä, että jos ei nyt täältä viimeiseltä rundiltakaan mitään sitten tule, niin Ekman Larssonia aivan täyttä skeidaa oli nyt nämä paketit, että Kotlorch, vasen pakki,
pieni kuin mikä. No, otetaan se, vaikkei sille nyt minkäännäköistä käyttöä ole, mutta joo. Aika heikkoja oli kyllä nämä, mikä tämän paketin nimi nyt olikaan, mahtivalinta, joku setti, mikä lie, kaikki vaan kokoelmaa, aivan turhia oli kyllä noin mahtivalintapaketit, ei ollut mistään kotoisia, avataan nyt pari tämmöistä, kun näitä sai neljä kerran avata, niin katellaan sitten, että minkälaista viikon joukkueen lappu tulee. Joel Farabi ei kyllä näytä hääppöseltä ja ei olekaan sitä. 7-9. Taisi on pärjää sieltä. Kolikoita. David Krejci. Tääkin meillä on jo. On jo ja silläkin on toi gladiaattori. Alright. No, eipä siinä. Kokoelmaa vaan ja vielä saadaan yksi kappale näitä auki ja sitten päätellään tämä video tähän. Katsotaan, olisiko vielä jonkunnäköistä tuuria. Niskas Matti, Fortini, Kamfi, Hinostroosa, Pitetto, Kolikoita. Missä ne viikonjoukkueen laput? Kyllä täältä näköjään aika paljon tulee myös näitä huonojakin, että 7-6, alright, ja 7-4, okei, no, se oli semmoista tällä kertaa, ja eipä mulla varmaan tämä enempää nyt sitten tällä videolla. Jään vielä mietiskelemään, että teenkö se juniori setin vai en. Kultakortteja mulla siihen olisi, mutta eipä siinä. Katellaan taas joku toinen päivä seuraavan kerran. Morjens.